Hän pelasti Daphnen hengen, joka kertoi lisää menneisyydestä. Taistelu lumihirviön armeijaa vastaan oli kauhea, mutta onneksi spesialistit saapuivat hätiin. Oli aika palata Alfeaan. Myrskyävä pilvitorni. Tervetuloa takaisin kaikki. Bloom, miten sinä voit? Hyvin, rouva Faragonda. Matkanne siis onnistui. Me löysimme heidät. Brandon, siis prinssi Sky ja muut spesialistit. Niin, he saapuivat juuri oikeaan aikaan. Katsokaa. Oh. Kiko taisi löytää ystävän. Se on Pepe, Aisin ankka. Miten se tänne tuli? Minä toin sen tänne. Knat. Ei hätää, tytöt. Örkki on meidän puolellamme. Hän taisteli rohkeasti pahan voimia vastaan. Hyvänen aika! Näin sinä käy, kun on hetken pois! Me onnistuimme pakenemaan pilvitornista! Tilanne siellä on huono! Todellakin. Emme edes tiedä, mitä rouva Griffinille tapahtui. Eli olemme siis nyt samassa veneessä. Kyllä, mutta aika näyttää, pysymmekö pinnalla. Ainakin meillä on nyt pelastusvene! Täällä alkaa olla ahdasta, eikö? Se on siis totta. Punalähteen linna tuhottiin. Valitettavasti. Pojat asuvat täällä toistaiseksi. Niin vahvoja ja rohkeita kuin he ovatkin, he eivät voi yksin mitään Aisille, Daasille ja Stormille. Koko taikaulottuvuus on raunioina. Ne noidat eivät odota pitkään ennen kuin hyökkäävät Alfeaan. Meidän pitää valmistautua taistelemaan. Katso tuota idioottia. Hei Stormi, mitä jos leikkisimme hänellä? Huvin vuoksi. Mitä tapahtuu? Mitä te yritätte tehdä? Mitä te haluatte minusta? Puhukaa nyt! Mitä te haluatte? No? Mitä te odotatte? Keitä te olette? Pysy kaukana minusta! Häivy! Häivy! Ei! Sinä et ole minä! Minä en ole tuo! Tämä ei ole totta, mahdotonta. Sinua ei ole olemassa. Sinä olet oikea. Köriläs, en voi puolustautua sinua vastaan, mutta en panikoi. Minua ei lyödä helposti. On monta asiaa, mistä en pidä itsessäni, mutta en ole hirviö. Minullakin on sydän, ja vaikka he eivät välttämättä koskaan anna tekojani anteeksi, minullakin on ystäviä. Hei, poju! Rouva Griffin, oletko se sinä? Mitä sinä teet täällä? Maksan typeryydestäni. Arvostelukykyni petti minut. Olisi pitänyt tajuta, että heidän kunnianhimonsa on rajaton. Tämä ei ole sinun syytäsi. Oli mahdotonta arvata, mitä he aikovat. Minun pitää päästä pois täältä. Olen aina osannut tiirikoida. Tämä auttaa. Tämä toimii hyvin. Minua ei voida pitää lukkojen takana. Ei
Ei huolta, rouva Griffin. Minä vapautan sinut pian. Älä tuhlaa aikaasi, poju. Hä? Usko minua. Jos se olisi noin helppoa, pimeät voimani olisivat rikkoneet tuon lukon aikoja sitten. Se on muinainen riimulukko, tuhoutumaton. Tyttöni valmistelevat parhaillaan juomaa, joka rikkoo riimun suojan hetkeksi. Ja sitten... Mitä tapahtuu? Kaapimet! Pelastaudu! Mutta... Juokse! Sinä et voi auttaa minua! Juokse! Missä minä olen? Voi ei! Ei! Ikkuna! Se on ainoa mahdollisuuteni! En voi muuta! Tämäkö on loppu? Ei! Te ette saa minua! Riven. Mikä hätänä? Hä? Ei mikään. Minulla on vain outo tunne. No Bloom, olemme harkinneet ehdotustasi ja me... Suostutte siihen, ja siksi siis ette pyytäneet muita vinksejä tulemaan tänne. Eivätkö toiset tiedä tästä mitään? On paras, että Bloom kertoo heille henkilökohtaisesti. Anteeksi, mutta mistä te puhutte? Bloomin suunnitelmasta saada lohikäärmeliäkki takaisin. Eikö hän kertonut? Te saatatte tämän tytön pilvitornille. Mitä? Vain täysi hullu yrittäisi mennä lähellekään pilvitornia. Aivan. Se on viimeinen asia, jota noidot odottavat. Minun on päästävä linnaan. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Miten aiot tehdä sen? Helposti. Kuljemme tunneleita pitkin. Knut tuntee hyvin maanalaiset käytävät, jotka yhdistävät Magicsin kouluja. Hän opastaa meitä tällä kertaa. Älä viitsi, menetit taikavoimasi. Laitat henkesi vaaraan. Vaihtoehtoa ei ole, etkö ymmärrä. Niin kauan kuin lohikäärmen liekki on heidän hallussaan, mikään ei estä heitä. Liekki on osa minua. Olen siitä vastuussa. Bloom! No, milloin lähdemme? Heti kun suostuttelen Musan, Teknan ja Floran pysymään täällä. Heidän voimiaan tarvitaan Alfean puolustamisessa. Merkit ovat selviä. Hyökkäys lähestyy. No, hän valitsi kohtalonsa. Olisin halunnut hänen kiemurtelevan pidempään. Niin, se siitä. Sinetöidään nyt Alfean kohtalo. Pimeyden olennot! Teidän on aika nousta! Ordu obscuro teneborum! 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 Syvyyksistä! Ordu obscuro teneborum! Lähtekää liikkeelle! Ordu obscuro teneborum! Kulkekaa pilvitornin porteista! Ordu obscuro teneborum! Ordu obscuro teneborum! Ordu obscuro teneborum! Täyttäkää taivaan ja miehittäkää! Kumpa voisin auttaa teitä? Samat sanat. Me puhuimme tästä jo. Teitä tarvitaan täällä. Sama vanha tarina, itsepäinen kuin aasi. Voi teitä. Hei, minäkin olen täällä.
Ei. Tekna, näenkö minä kyyneliä? Ei, sain hiekkaa silmiini. Anteeksi, mutta meidän pitää mennä. Knat on löytänyt reitin. Lähdetään. Mitä sanottekaan maassa? Näyttäkää niille. Ja tulkaa ehjinä takaisin. Puolustetaan sitä! Viimeinkin tulitte! Me tarvitsemme apuanne! Nuoret. No, mitä me odotamme? Knat, mitä tietä pääsemme pilvitorniin? En ole varma. Tunnelit ovat muuttuneet. Se on niiden noitien vika. Et siis ole prinssi. En valitettavasti. Olen Brandon, Skyn palvelija. Joten Sky huijasi Bloomia ja sinä minua. Niin, se kai muuttaa kaiken. Ehkä, ehkä ei. Hoidetaan tämä ensin ja sitten puhumme meistä. Mitä nyt, Knut? Löysitkö jotain? En tiedä. Tuntuu vain siltä, ettemme ole yksin täällä. Rauhoitu, Bloom. Pysy lähelläni, eikä sinulle käy mitään. Kadehdin sinua. Sinä voit puolustaa itseäsi, mutta minä en tiedä, mitä tehdä, kun kohtaan ne ilkeät noidat. Loistavaa! Kaikki menee suunnitelman mukaan. Mitä sinä puhut? Joukkomme perääntyvät. Tiedän! Haluan sodan kestävän pitkään. Haluan Alfean tuhoutuvan nöyryyttävän hitaasti. Pimeyden olennoilla on ylivoima, eivätkä ne lepää, joten lopulta he tuhoavat Alfean. Täällä on 3 tunnelia. Minkä me valitsemme? En tiedä. Mitä? Olet johtanut meidät jo moneen kuolinansaan. Stella, Knut tekee parhaansa. Mieti nyt. Sinullahan on loistava hajuaisti. Se on tämä. Oletko varma? Uskokaa vain minuun! Ah!
sinulla syytä? Tämä paikka on täynnä hajuja. Hetkinen, tunnen tuon löyhkän. Ystävät, me pääsimme pilvitornille. En minä tätä ajatellut. Tämä taitaa olla kaatopaikka. Mikä lemu? Yökkää! Meidän pitää päästä täältä ulos ja linnaan. Niin, mutta autetaan ensin Knuuttia. Nousehan. Mikä se oli? En tiedä, enkä halua tietää. Kuoriaistorakoita. Mitä ne ovat? Roskia syöviä jättihyönteisiä. Oksettavaa. Niitä on koko armeija. Mitä me odotamme? Poikia vinoon. Ei odota. Jos me hyökkäämme, saatamme paljastaa itsemme. Totta. Jos tuhoamme yhdenkin, noidat aistivat sen ja saamme heittää hyvästit yllätyshyökkäykselle. No, nimittelemmekö me niitä, että ne lähtevät? Toiko kukaan hyönteismyrkkyä? Knut! Keijuksi, jolla ei ole voimia, isketä aika kovaa! Kiitos! Varo! Sky! Anna hänen olla! Mitä sinä odotat? Heitä se! Ei! Se liikkuu liikaa! Saatan osua prinssiin! Vahingoitin niiden johtajaa. Hei, kuka sinä oikein olet? Mitä? Etkö enää tunnista vanhaa ystävääsi? Riven! En usko tätä. Onnistuit yksin pakenemaan pilvitornin tyrmästä. Totta puhuakseni en päässyt kauas. Noidat ovat pystyttäneet läpäisemättömän suojakentän. Jos olisin kävellyt askeleenkin pitemmälle, olisin jäänyt kiinni. Mutta miten onnistuit pakenemaan? Hypättyäni tornin ikkunasta luulin loppuni koittaneen. Mutta osuin tukipilariin ja liuin kaatopaikalle. Minun piti kerätä itseni. Paikka oli täynnä ötököitä. Minä piilouduin ympäristöön ja etsin itselleni asetta. Ei se ollut yhtään sen kummempi tarina. Lasketko leikkiä? Käytit kaikkea tietoa, mitä saimme punalähteellä. Selvisit hengissä paikassa, joka oli täynnä pimeyden olentoja. Hei, muistatko Kodatortan oppituntia? Ei saa piiloutua tuuleen, eikä kaivaa nenää. Sky, Brandon, haluan pyytää anteeksi kaikkia. Älä murehdi, Kamu. Puhumme siitä myöhemmin, okei? Okay? Niin, meillä on tehtävä. Ei unohdeta sitä. Tuletko mukaan? Varmasti! Hienoa! Jatketaan matkaa. Knut löysi tunnelin, joka vie keskelle linnaa. Valitettavasti me emme ole vielä turvassa. Minusta tuntuu, että tästä ei tule helppoa. Seuraavassa jaksossa Alfeassa odotetaan Trixien seuraavaa hyökkäystä. Bloomin ryhmä etenee pilvitornissa huoneeseen, jossa on jättimäinen liekki. Onko se Bloomin liekki? Trixit saavat selville, että heillä on vieraita.